Краще зробити те, про що шкодуватимеш, чим не робити нічого. Хотілося б вірити, але віриться на силу. Я люблю життя. Спорт – це життя. Olemme velkaa tulevaisuuden sukupolville päästää irti entisten sukupolvien kaunoista. Disfruta y vive al máximo cada momento con tus seres queridos. Opi rakastamaan itseäsi. Mun elämän ohje on se, että luottakaa itseenne ja tehkää niitä valintoja, mistä te oikeasti tykkäätte. Ei se ole niin vakavaa. Mun mielestä tärkein asia on oppia pistämään itsesi muiden edelle ja ylipäätään kunnioittaa itseäsi enemmän kuin toista ihmistä ja pitää myös kunnioittaa muiden rajoja ja jos on esimerkiksi parisuhteessa, niin muista kysyä miltä toisesta tuntuu asiat ja älä ikinä valehtele toiselle osapuolelle, vaikka kuin vaikea asia se olisi tai ylipäätään. Ja jos se on niin oikea ihminen sulle, se tulee ymmärtämään sen asian ja se kuuntelee sua ja ylipäätään tulee respektaa sitä, että sä kerroit asian miten se oikeasti on. Kaikki järjestyy oikeasti. Tee joka päivä jotain unelmiesi eteen. Muista aina laittaa itsesi ykköseksi. Tartu kaikkiin mahdollisuuksiin. Älä rakasta ihmistä, joka ei ole tarpeeksi yksinäistä. Huono päivä, viikko tai kuukausi ei tarkoita kuitenkaan huonoa elämää. Älä välitä muiden mielipiteistä. Oma mielipiteesi on tärkein. Nautin elämästä niin paljon voit ja vaikka tulee elämässä vastaan huonoja päiviä, niin niiden kanssa pitää elää. Mun elämän ohje on, että kannattaa rentoutua siitä, mistä tykkää, kalastuksesta, harrastuslajista ja tämmöistä. Kaikki paranee aina. Muista pitää huolta itsestäsi ja muista ottaa taukoja. Älä pelkää pyytää apua, jos tarvitset. Ihan sama miltä näytät, niin sä voit olla jees-tyyppi ja uskalla haastaa itsesi tilanteessa. Älä mieti liikaa, mitä teet. Epämukavuudessa tapahtuu suurin kasvu. Tehkää läksyt, lapset! Kohtele muita samalla tavalla. Kuinka haluaisit, että sinua kohdellaan? Yes. Lopeta toksiset kaverisuhteet. Kuuntele itseäsi. Kaikki ihmiset eivät tarvitse pysymään sun elämässä. Älä koskaan aleta viitellä. Usko itteesi, sä oot täyden. Mä koen, että elämä on ihan mitä vaan sä haluat, että se on. Ja mun tärkein elämän oppi on se, että älä stressaa, vaan anna elämän viedä sun ihan mitä sä haluat. Kaikki järjestyy. Elikkä aina olen antanut kaikkeni ja parhaani kaikessa, mihinkä ei koskaan ryhtynyt. Työnnöissä aina koskaan en ole alkanut laskuttelemaan. Ja sitten oli se lopputulos mikä tahansa, välillä se voi olla vähän vaikea, niin sitten jos sä tiedät vähän kaikista, niin se on hyvä. No, mun oppi on se, että ihmiset avaavat sulle sydämen, kun sä avaat sen itsellesi. Jokainen on arvokas ja vaikka välillä joutuisi kamppailemaan omien tunteiden kanssa, niin pitää muistaa, että sit kun on välillä ollut vaikeita, niin sit se elämä taas hymyilee. Yritä aina parhaasi. Se riittää.
enempää sinulta ei voida vaatia. Saan isältäni neuvo, kun täytin 15, että usko, toivo, rakkaus, nosta kortsupakkaus. Opit pitämään hauskaa ilman alkoholia ja päihteitä. Elää täysillä. Onko sun oman elämän main character? Me kaikki eletään vaan kerran, niin Eletään sitten täysillä. Voisin kertoa, että ikinä ei kannata niinku tukea toisia outona. Tai no, me kaikki ollaan erilaisia ja näytän maailman silleen, että eihän ole olemassakaan normaalia ihmistä eikä epänormaalia ihmistä, koska me kaikki ollaan erilaisia, joten meitä ei voi lokeroida 2 lokeroon. Meitä ei voi lokeroida 1000